15. Kymmenes lähtö päättää Vermon keskiviikkoillaan lähtöauto on liikkeellä. Harrastaja lähtö, rajattu ohjastajille, joilla Urolainen enintään 50 starttia. Ryhmä eläminverisille 2120 metriä, enintään 18 000 euroa tienanneille. Lähtö käsiohjelman mukainen. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Kovat piipussaan kolmosella Mountain Titanium ja Lauri Hyvönen sujauttaa sille johtoon saakka. 5 White Cross Diego siinä tuntumassa kaarteeseen laukkaa sisällä 1 Ypäjä Ohanaa. Ja siellä on hakauksissa sitten kakkosen Ville se Rain Power kanssa. Tuosta tilanteesta kuitenkin selvitään. 6 Easy to Love toista rataa ensimmäisenä. 4 Mr. Nice Way takasuoralle kolmantena sisällä. Sen takana 2 Ville se Rain Power, toisella 9 Here I Go Again. Sitten toisella 7 Sophie Halma. Avaus puolikas 13.5. Nyt lyö johtava rinnalla puolestaan painetta 6 Easy to Love ja Christian Lella, mutta 3 Mountain Titanium puolustaa asemiaan. Ja Istulaava kääntelee johtavan peesiin sisärataa näin ollen kolmantena 5 White Cross Diego, Juha Puhtimäki, takanaan 4 Mr. Nice Way, Juho Hanhimäki. Toista rataa vetää 9 Here I Go Again, Joanna Carling, takanaan 7 Sophie Halme, Matti Lammela. Kolmas ulkona 10 Caboose, Kyösti Blomerus, sisärataa pitkin 5. 2 Ville se Rain Power, Aada Salo, 6. 1 Ypäjä Ohana, Minna Laine, 1000 metriä täyteen, lukemiin 16.3. Ja 8 Perfect Storm, Timo Korvenheimo päättää porukan toista rataa pitkin ja ravaa siellä 4. Kirilenkki käyntiin, 3 Mountain Titanium, Lauri Hyvönen kärjessä. Takana 6 Easy to Love, jolla Christian Lella havittee ja nouseekin toiselle ensimmäiseksi. Näin johtavan B-siin etenee 5 White Cross Diego. 9 Here I Go Again, toista rataa toisena. 4 Mr. Nice Way, 3 sisällä. 7 Sophie Halmo, 3 ulkona. 4 pari on 2 Villes Rain Power, 10 Caboose, sitten 8 Perfect Storm, 1 Ypäjä Ohana. Viimeisen kerran takasuoralla harrastaja lähdössä. 3. väliaika täynteen Mountain Titaniumin nimiin 20.6. 3. ulkoa kiriin 7 Sophie Halm ja Matti Lammela etenee hyvin. Etenee siihen kärjen ulkopuolelle, kun kiri viimeistä 500 metriä käyntiin. 6 Easy to Love väsyy toiselta ja Sophie Halm heittämällä Mountain Titaniumin kimppuun. Johtavaa seuraa 5 White Cross Diego toisessa ulkona 10 Caboose. 6 Easy to Love väsyy pahoin. 5. 4 Mr. Nice Way, sitten 2 Villes Rain Power loppu suoralle. 3 Mountain Titanium on helteessä. 7 Sophie Halm vyöryy rinnalta edelle. Ulkoa tulee kovaa 10 Caboose. 5 White Cross Diego hakee myös kiriväylä. Täällä on 3. 7 Sophie Halm, 10 Caboose, sitten 5 White Cross Diego, 7 Sophie Halm, Matti Lammela. Viimeiset 500 metriä. Näin on tämän keskiviikon kisat ajettu. Ensi viikolla jatketaan kello 18 alkaen. Tervetuloa myös tuolloin raveja seuraamaan paikan päälle tai sitten ne kotikatsomoista. Lähdön 10. voittajaksi vahvistetaan 7 Sophie Halme, Matti Lammela 17.3.
Harrastaja lähde voittajana esittäytymään saapuu 7 Sophie Halmea. Mikaela ja Risto Väre Vihdistä omistavat Risto Väre valmentaja Matti Lammela ohjastaa uransa 44. startissa uran 3.1. Voittotulos on 17.3. Lämpimät onnittelut, ja tämä oli Matti Lammelalle ensimmäinen voitto Vermosta. Matti Lammela, lämpimät onnittelut sun ensimmäisestä voitosta Vermossa. Kiitos paljon. Mitkä on päällimmäiset fiilikset? No on ihan huippuhienot fiilikset kyllä. Hienoa, kun tämmöisiä harrastelijalähtöjäkin ajetaan. Päästään ajemaan täällä oikein pääradalla. No se on just näin. Tänään sulla ajokin on Sophie Halm. Minkälainen tuttavuus? No tosi kiva ajettava ja sitten semmoinen suht helppo, niin se sopii hyvin tällä harrastelijalle. Risto sanoi, että annat muuta kuin päästelet menemään vaan. No sä tarjosit hienot ajolinjat. Matti Lammela, kerro, mikä mies? No Matti Lammela on noin tuolta Euran perukoilta tämmöinen harrastelija. Meillä on nykyään vähän toistakymmentä hevoston jenkkitallin porukan kanssa ja semmoista harrastelua. Mikä raviurheilussa on vienyt sun sydämen? No kai nämä hevoset ehkä oli vaikka sillä vanhemmalla iällä aloittanut tämä, mutta se oli ehkä, kun pääsi hevosella ajamaan, niin se oli heti se juttu. En malta olla kysymättä, että oliko naisilla jotain osuutta asiaa? No eikö naisilla ole joka asia osuutta? No nyt on Verma vallotettu, koska me nähdään sut puikoissa uudestaan. No en tiedä, mutta kyllä sen voi luvata, että heti kun joku hevosen ilmoittaa, niin kyllä tän sitten tullaan. Ristolle terveisiä, voittava valjakko ei saa erottaa. Onnea Matti. Joo, kiitos. Tulojärjestys 7 Sophie Halm, 10 Caboose, 5 White Cross Diego. 7.10.5. Voittajan kerroin 2,14, sijakertoimet 1,32, 1,85 ja 2,69. Kaksari 8,27. Sophie Halm, Matti Lammela voittajana kymppilähdöstä vielä tallialueen puolelle. Näin on keskiviikon kisat sitten kisattu. Aika lopetella myös täältä yläkerran puolesta. Kiitos paljon seurasta, arvoisa yleisö, ja kotikatsomista raveja seuranneet. Ensi viikolla jatketaan kello 18 alkaen. Ei muuta kuin tervetuloa silloinkin seuraamaan.